Mulle just tuli mieleen noiden tekijän määristä se vitun Euroviisuvoittaja. Mitä? Vitun 400 tekijää. Vitun 4000 tekijää tässä saatanan kappaleessa. En vittu laita edes soimaan. En vittu edes lue kuinka monta tässä on ollut. Ei, se näkyy siellä. Mä sanon, että nää ei oo ainoa. Loreen ei oo ollut ainoastaan tekemässä sitä. Sen mä sanon. Joo, se veti soolona. Ei vittu pannu nyt vittuun siitä. Jou, teki ite yksinä alusta loppuun. Täysin kokonaan ite. Näkyisikö se tässä itse asiassa? Onko tää vaan se musiikkivideo? Ei tää on vaan musiikkivideo, eikö se oikein? Onks tää se esitys? Ei vittu. On, mutta se on just leikattu sillä niin, vittu. Siinä ei näy sitä, joo. Vittu. Mitä paskaa. Vittu alkaa. Älä vittu ala. Ole yhtä vittu. Jää. Suola. Kaikesta nyt vittu tällä. Voi vittu, totta kai se teki akustisenkin version siitä. Milk that shit. Akustinen! Sit siinä käytetään jotain sähköpianoa. Vittu syntikkaa. Niin. 2! 3! Ei saatana. No. Arva vaan. Vittu ei osunut. No se jotenkin vähän liikahti. Se liikahti joo, mutta... Annas mä vaan tuolla. Ne muutti sitä kyllä vähän. Joo, muutti, mutta nyt taas mennään ylipäätänsä vähän vituiksi noin sanat muun muassa! Tuon vitun... Sinne meni. Ajamalla vitu Bemarin sun kämpän läpi. Siinä on tarpeeksi rauhoittavaa aktiviteettia. Joo. Nyt Niko turpa kiinni, vittu. Ai niin joo. Pää kiinni. Ei saa. I don't wanna be a soldier. Ei! En halua olla sotilas. Ei wanna be a soldier. Pää kiinni. Vittu. Se on ihan siis se on nimenomaan paskin kappale niistä kaikista. Huonompi kuin Loreen. Se menee sen alle. Se on ihan täyttä paskaa. Sinne se on vittu se tuotantokin on ihan geneeristä paskaa. Kaikki, sinne ei niinku yhtään positiivista puolta. Itse asiassa on. Ainoa positiivinen on se, että se ei vittu voittanut. Se on ainoa positiivinen. Halua olla sotilas. Mitäköhän vittu porukat on sanomassa siitä kappaleesta? Jos siellä on kommenteissa, että tää oli kyllä niin voimakas. Tän olisi pitänyt voittaa. Watergun oli se kappaleen nimi. No tossa se on. No. Ei vittu, työnnä nyt perseesees. Ei jumalauta. Siis ei voi vittu olla näin paskaa musiikkitajua porukalla. Ei vittu voi, ei jumalauta. Mitä? Tää on jopa alle 14. Ei vittu pää kiinni. Tää oli jopa... No jopa alle 14 tai yli 60. Vittu kiinni. Second victory. Tämäkö? Deep. Sä et vaan ymmärrä. Siis mä en halua uskoa, että ketään on oikeasti sitä mieltä, että tässä on vitun syvät lyriikat. Mä en vittu halua uskoa. Silloin kun oltiin lapsia, niin vittu Tupakkalakko teki tästä kappaleen. Se on nimenomaan lapsena leikittiin leikkikentällä leikkinaatit leikkiaseet porukat meitä kielsi, mut siitä tuli mun maailma. Hey, I'm walking here! Listen here, you little shit.
En mä siis sano, että mä oon mikään vitun... Ei vittu. En mä sano, että mä oon mikään lyrical genius, en mä sitä sano. Enkä sano, että en mä pystyisi välttämättä tarinallisesti kirjoittamaan parempaa kappaletta kuin mikä tää on. Ainakaan just nyt. Mut se ei silti muuta sitä faktaa paskaa. Deep. Se on niin deepi, että sä et ymmärrä. Jos toi on deepi, niin tää on vittu uima-allas.